Kuvataan Barbie-leffasta kohtaus. Tiedättekö sen kohtauksen, kun Barbie ja Ruth Handler kohtaa ja Billie Eilishin biisi soi taustalla? Minä halusin tehdä tuosta kohtauksesta oman version. Pyysin Arturin tähän mukaan ja kuvattiin hänen studiolla videon alku. Piti saada jotenkin kyynel valumaan silmästä ja sehän onnistui sitten vesitipalla. Videon päälle tarvittiin vielä vähän efektejä, heiluvia lehtiä ja puita, joten niitähän me sitten kuvattiin. Ja tässä kuvataan vielä liikkuvia puita cruiserilla ajaessa. Ja tällainen on valmis video. Take my hands. Close your eyes. Now feel.